Oh. I still hear your voice. Let him know. La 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 la, pontikkaa la la la. Ei tuu mikään. Te omatte, ette voita mitä ikinä. Me voitetaan aina. Hyvä homot, voittakaa! Ei, pontikat! Voi vittu, vipsu! Se susi osallistu kisaan. Hyvä homot, voittakaa! Kuole, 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 kuole! Mä arvasin, että se tippuu. Mä varoitin sua! Noin? Kisaan saa osallistua sudet. Ne on kielletty laissa. Ei tähän saa osallistua sudet. Vai miten se nyt olikaan? Juokse! Psst, ei päästetä sitä tosta. Okei. Vittu! Juokse, poltto! Noin? Kiilu, odota! Turpakeis siellä. Äiti. Kato, poltto tuli. Painu vittu. Kyllä se on onnistu. Yritä vain kovempaa. Noe!